California Dreaming. 16.8.2012. Vaihtaripäiväkirja. Torstai, day 11. Siivousviimeistelyjä. Uuden Anthony Bourdain dokumentin inspiroimana mä koin sopivaksi lukea lisää tätä mun omaa vaihtaripäiväkirjaa. Nimittäin silloin, no mä olin muutenkin kova Anthony Bourdain fani silloin nuoruudessani. Ja varsinkin tämän vuoden aikana Amerikassa mä katsoin ehkä joka päivä jossain vaiheessa sen Suomi-dokumentin, missä se ainakin silloin löytyi YouTubesta, sen jakso, missä Anthony Bourdain oli Suomessa. Tuntuu tosi sopivalle nyt lukea tätä pikkasen matkaa. Katsotaan, mitä tästä paljastuu nyt seuraavaksi. Ollaan päivässä 11. Eli tänään oli taas teatterikerhoa. Hae nopea joku lämmin juoma tai mitä tarvitsetkaan mukavaksi olosi tekemiseen, niin aletaan. Ja vielä virallisesti kaikille hyvää uutta vuotta. Vuotta 2023. Eli tänään oli taas teatterikerhoa. Siellä on tutustunut tällaisiin henkilöihin. Kat, Gwen, Lauren, Rose, Rachel, Mackenzie, Molly, Colin, Nia, Lia, Jene. Huomenna on vikapäivä. Olen niin kyllästynyt roskaruokaa. Huutomerkki. Aion ottaa lounaaksi hedelmiä ja tomaattileipää. Iltapäivällä taas siivoiltiin viimeisiä juttuja juhlia varten. Sit host-sisko meni bandcampiin. Mietin äitin lahjaa, autoin host-siskoa. Lukulasit päähän. Missä on maitoni? Missä on maitoni? Sain aika tyylikkäät korvikset joululahjaksi. Kyllä. God down on my knee, I begin to pray. California Dreaming. Minkäs minä jätinkään? Heikkelin kuvia ja kattelin samalla Ellen Show-videoita YouTubesta. Ai niin, skypetettiin Lydian host-siskon kaa mun kaverille. Illalla mentiin vielä hakea äiti, eli host-äiti, töistä. Ja käytiin ostaa mulle aineksi terveelliseen lounaaseen. Hymiö. XOXO Reetta. 17.8.2012. Perjantai, day 12. Ensimmäinen marching band, viikonloppu. Tänään oli paljon kaikkea. Meillä oli vikapäivä. Vikapäivä teatterijuttu oli talent show. Ne oli tosi hyviä. Varsinkin Laurenin ja Gwenin laulu. Ihanaa. Skypetin suomalaisten kavereiden kanssa. I love you. Mä en aio sanoa nyt tämän ihmisten nimi sittenkään. Tai mun suomikavereiden nimi. Ehkä tää oli huono idea koko päiväkirjan kuvaaminen. Tai sit mulla oli vaan kamera väärässä kulmassa. Näin. Tässä on hyvä valo. Erikoinen ja hyvä. Kerrotaan tarinan kerrontaa jakso, mutta oli tosi hieno. Miten? Mentiin kattoo Lydian marching bandia. Siistii. Se oli tosi hieno. Sit oli vieraat koko päivän. Yksi perhe jäi yöksi, joten nukun Lydian huoneessa. Sain tänään paljon hedelmiä, mut silti illalla pizzaa, kun nää tilaa aina jotain. Mut teki onneksi salaatin, josta tää äiti ei edes syönyt. En oo varmaan, okei, tää ei oo asiallista puhut toisten ryömistottumuksista. Kiitos. Tässä myös sanotaan, tai siis lukee, että tää hostäiti on tosi mukava. Eikö se oo Reetta? 18.8.2012, lauantai, day 13. Renaissance Festival. Kauniina lauantai-aamuna herättiin. Ja skypetin kaa vähän aikaa. Sitten meillä oli upea aamupala. Vesimeloni, mansikoit, mustikoit, vattui, banaani, cantaloupe, English muffins, munakokkeli, pekoni, 3 eri pancakes, nam, huutomerkki, sydän. Vihdoin kun päästiin lähteä markkinoille, tai siis kun oltiin just perillä, suluissa nukuin puolet matkasta, niin tajusin, että lähdin ilman kenkiä. Jotenkin vaan kävelin ulos paljon jaloin autoa. Siellä oli välillä sellaisia teräviä kiviä, mutta ei se mitään. Markkinoilla oli hauskaa. Siellä oli erilaisia esityksiä. Otettiin kuva joidenkin mutapainia tyyppien kanssa. Tultiin kotiin, tehtiin äitin lahjavalmiiksi. Siis noi markkinat oli ihan mahtavaa. Mä muistan, että se oli tosi hieno paikka. Ja jos on ihan keskellä ei mitään semmoinen keskiaikaistyyppinen kylä. Että kyllä, suosittelen ehdottomasti käymään kyllä tuollaisilla Amerikassakin keskiaikaista tai näillä renesanssimarkkinoilla. Vähän niin kuin Suomen keskiaikaismarkkinat. Että kyllä ihan ehdottomasti suosittelen. Itse olen kuitenkin kokenut kävijä, voin suositella. Takaisin tarinaan. Tultiin kotiin. Tehtiin host-äidin lahja valmiiksi.
hostiskon kanssa sellaiset kuvakollaasitaulut, niin kuin missä oli siitä kuvia. Sitten meillä oli upea dinner, hienosti katettu yömäs. Olin tosi väsynyt, menin nukkuun. Kun olin auttanut pöydän siivoamisessa, kuitenkin heräsin, kun oli vaan kaatunut mun patjalle. Menin nukkuun, kun olin auttanut pöydän siivoamisessa. Mutta kuitenkin heräsin, kun olin vaan kaatunut mun patjalle ja nukahtanut saman tien. Niin, heräsin. Sori, jos tää ei olekaan tarkentunut aina. Niin, heräsin ja menin vielä noin tunniksi muittenkaan yöuinnille. Ihanaa. XOXO Reetta. Pitäisikö jättää nyt tämän päivän tarinat tähän? Vai mun tekisi mieli vielä lukasta täältä? Okei, pakko lukea. Tää on sunnuntaipäivä ja otsikkona Party, huutomerkki. Eli 19.8.2012, 14. päivä. Luetaan vielä tää. Aamulla mentiin kirkkoon. Se tuntui aina juhlavalta, kun laitetaan hienot vaatteet. Sitten mentiin hostiskon kanssa hakee kaasua grilliin. Ja mentiin hakee yksi tyyppi juhliin. Eli meillä oli host-äidin 50V juhlat. Täällä oli jotain 100 tyyppiä. Ruoka oli upeata ja ihmiset tosi mukavia. Tai lukee mukavia, mutta mietin, että sanotaan mukavia. Mukavia, huutomerkki. Tutustuin hostiskon bestiksiin, Lauraan ja Kaylaan, YMS. Sitten sain Apple Pie, Aini ja Lidian poikaystävää Robbie. Sitten taas näin Johnin YMS. Tämä John oli siitä aikaisemmasta videosta, missä oli puhetta yhdestä tuttava perheestä. Niin, hengailtiin iltamyöhään, uitiin ja paistettiin vaahtokarkkeja. Oli tosi kivaa. Ja sit yksi Rachel jäi yöksi. Ihana viikonloppu. Caps, huutomerkki, sydän, XOXO, B-day. Sitten täällä oli tämmönen dinosaurustarra Renaissance-festivaaleilla. Seuraavaksi onkin mielenkiintoisia otsikoita nimeltäänsä Shopping. Shocking, ei. Shopping. Baseball. Ja yksi päivä, missä on koulurotari Gymnastics Farm. Onko se sama vähän juttu? Ja Laser Tag. Tässä on monta juttu sitten. Joo. Ja sitten seuraavassa osassa. Heippa!